Moi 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 ja tervetuloa seuraamaan Gorillin uusinta videota. Tällä hetkellä siis uusinta, huom, sitten kun tulee uusi video, tää ei ole enää uusin. Anyway, kuitenkin siis. Elikkä, Unulkaisen soppi on päivittynyt viime yönä todennäköisesti, tai aamulla, en tiedä ihan varmasti. En ollut silloin pelaamassa AQVtä enää. Mutta kuitenkin, siis on tullut päivityksiä, ja ne päivitykset ovat A, Battle Leonissa nähtävänä, tai sitä ennen käynyt Doomissa. Tuttuun tapaan, eli en ole siellä käynyt jo, en ole tainnut käydä, katsotaan tuleeko mitään, todennäköisesti ei tule. Ihmettää muuten tää spinni, tää ei nykyään tule enää mitään, en tiedä minkä takia. Mut ei siitä sen enempää sitten. Joo, tosiaankin. Tosiaankin siis. Tota noin. Täällä on tää shoppi, mikä on päivittynyt, mutta mennään sitä ennen tuonne Vokunssin birthday shoppiin. Stratoksenkin shoppi on tulossa, eli syntymäpäivän shoppi. Tämä on Vokunssin syntymäpäivän shoppi, eli kauppa. Stratos, vai mikä se nimi olikaan. En muista sen nimenhän varmasti. Oliko se Stratos tai joku? Tässä on tämä. Tämä miakkari on kauhean hieno. Ei ole kyllä tämäkään minun mielestäni. Hienompi kuin voisi. Tämäkään ei ole kauhean hieno, mutta se saattaa sopia sen setin kanssa. Kuten tämäkin. Nämä armorit olivat ihan hienoja. Tämä oli aika hieno. Ja tämäkin oli aika hieno. Tämän ehkä hankinkin, en ole ihan varma vielä. Helmi tähän, hieno. Helmi tähän, hieno. Kieltämättä aika hieno. No se siitä sen, ei siitä sen enempää sitten. Joo, tosiaankin. Nulkatin shoppi on sitten tämän näköinen. Sinne on tullut siis lisää tämä Creator Blood Beacon Polearm plus viitonen. Ja sitten sinne on tullut lisää Nulka Challenge Petti, eli tämä tässä. Siltä saa siis questeja, ja se maksaa tuota Adventure Coinsia. Sitä en sitten tiedä, että, tai tyhmästi sanottu, sitä en sitten osaa sanoa, että kannattaako tämä hankkia. Koska tätä, riippuu ihan pelaajasta, itse nyt en tätä kauhean tarpeellisena näe, mutta kun siis ottaa huomioon, mitä questeja siinä on, tai kuinka paljon siinä tarvitaan, tai millaiset questivaatimukset siinä kuitenkin on, questiten vaatimukset. Siinä kuitenkin täytyy tappaa 3 hirviötä siinä, että sä voit saada palkinnon, ja ne on päivittäisiä questeja, eli voit tehdä questin kerran päivässä. Hankin sen kuitenkin joka tapauksessa, koska olen edelleenkin aika Nulkat fani. Mutta sitä ennen täytyy ensimmäisenä ostaa vähän spacea. Inventory spacea. En tiedä kuinka ostan, mutta ärsyttää tuo puki juttu. Tosta yksi nyt ainakin. Voi voi. Nyt tekee jotain ihme touhuja tämä. Vaikka ne saada tämänkin ihan solmu. Toimiks täällä mikä? Jaa. Ei toimi vai? Ihme touhua nyt. Joo. Jaa, se oli joku ihme lagibugi, en tiedä mikä oli. Tuli kuitenkin yksi space nyt äsken lisää. Sitten yksi taas noin. Hankittu. Sitten tilaa taas vähän enemmän. Ei kauheasti, mutta kuitenkin. Sitten mennään takaisin tonne Battle Leoniin. Eli ostan tämän petin ja katson vähän tätä. Tämän ostan varmaan myöhemmin. Tai ostan sen nyt, en tiedä. Ostan tämän nyt tässä välissä. Kuitenkin se petti on ostettu ja se on siinä. Ja sitten tänne on tullut myös tämä Shape of Chaos, jossa en nyt välttämättä käy videon aikana ehkä, mutta voin käydä. En ole varma vielä. Se jää nähtäväksi. Ja nyt sitten tämä petti. Nulka Challenge petti. Ja petit näkyviin. Tenaan City Challenge. Eli tämä on siis tämä ensimmäinen questi, joka täytyy tehdä ja täytyy hankkia toi ase, että voi sitten mennä tähän questiin. Tai ottaa tämän questin. Creator Blood Polearm, en tiedä millainen tämä on. Onko se erinäköinen vai onko se vaan parempi jollain tavalla? Toivottavasti on. Tämä merkki 10 ancient gems from the Denied Quest for the Polearm. Toi ei välttämättä pidä paikkaansa, koska siinä vaaditaan 5 niitä siellä shopissa käsittääkseni. Mutta otan tämän questin nyt ja yritän hankkia. Älkää sitten välittikö muuten taustameluista. Älkää välittikö taustamelusta yhtään. Sitten vaan tappomaan. Näin kerrosta alemmas.
Ei oo... Nämä ei... Jaa. Eikö tää meni ihan pohjalle? Joo, niinhän se olikin. Ota nyt sit selvää, mikä on mikä kiinni. Tämmösiä pitää tappaa. Noin. Kuole. Tosiaankin ne questit on aika haastoja sillä lailla, koska niissä ne mistä saa ton timantin ja noita voi saada, ne on aika haastavia, koska niissä on aika isot bossit. Ne questit voi tietysti muuttua, sitä ei tiedetä vielä. Niin ei kannata heittää vielä toivoonsa. Jos mennään hankkii tämän vetin. Mutta sitä ei sitten tiedetä, että varmasti, että... Tällä ei ole mitään. Näitä on tänne omaa kerroskineella oikein, en tiennyt sitä. Kuole nyt. Saa sitten questin ainakin tämän videon aikana kerran tehtyä. Joo. Mene nyt sinne vaan. Ihme bugin. Joo, tästä vaan tällä. Ei tälläkään mitään. Toi on rotting tuolla ylhäällä. Valitettavasti. Noin, saa hoidettu tämä juttu nyt täkkiä pois. Eli Underworldissa on sitten seuraavat hirviöt. Broadfiend vai Bloodfiend. Mene nyt sinne Underworldiin siitä. Ja täällä on se shoppi myös. Se ei ollut kyllä tämä shoppi kaiketi. Ei. Join Evil War, kun se oli sitten. Ei. Jaa. Mistä kaupasta sitten hankitaan se keppi, niin sitä en sitten tiedä. Tota ei ainakaan pidä tappaa sen, minäkin tiedän. Täällä on niitä, mitä pitää tappaa. Itse asiassa. Jossakin täällä. Se pitää tappaa 7. Tämä on joku ihan toinen. Niin tämäks se on? Joo, tässä se onkin. Olisiko se tämä? Ei oo tämä. Tämä sitten. Joo, tässä se on. Se siinä, mikä vaaditaan tuohon. Joo, miksi sitä tämän sitten? En oo käynyt tässä kertaakaan, nyt näyttää pahalta. Skippaan. Joo, tässä niitä onkin, mitä pitää tappaa. Bloodfiendejä. Ärsyttävää, mutta täytyy tappaa kuitenkin. Joo. Noita täytyy tappaa, mennään tänne kattomaan, onko niitä lisää. No täällä nyt ei ainakaan ole. Se, että onko täällä niitä sitten, niin... Se jää nähtäväksi. Todennäköisesti täälläkään ei kyllä ole niitä. Joo, emme syvemmälle enää, jos sinne pääsee syvemmälle. Todennäköisesti sinne ei pääse syvemmälle. Emme silti sinne. Tietysti varmaan vaan odottaa, että tulee uudestaan. Tossa nyt tuli 2 jo. Ja niitähän minä tarvitsenkin. Joo. Anteeksi sinä siellä kaukana. Ei ole tarkoitus. Tapasit kuitenkin. Se on kyllä healthi älyttävästi. Mutta mitäs tässä kun aikaa on? Te odottaa, että noin respawnaa, niin miksi nyt tässä nyt hakkais sitten näitä? Eli nyt tiedätte sitten tämänkin paikan, että missä näitä voi tappaa. Tai mistä saa näitä questesineitä. Se on plussa aina tietysti. Kato, wiki ei kerro kaikkea, se ei näytä niiden paikkoja tarkalle. No niin. Joo, naura sinä hirviä vaan siinä. Juoksetkin niin tyhmästi. Anna ne mulle, ne on mu. Joo, mä nyt noita vitsi tappaa, aina on tapaanpas. Se ei edes mitään näitä. Noin. Kuole. Sinne tuli jo. Ja sinne tulikin jo. Kuesti suoritettu. Nyt pois täältä.
Eli se olisi noin sitten. Siitä tuli tuollainen. Niitä tarvitaan tosiaankin 5. Joo. Tapetan tästä nyt yksi taas. Tästä puolella. Vedetään tästä. Vähän on questissa voi perisä. Jaa. Jaa. Olisin voinut sanoa, että tää on... Olisin voinut... Jaa, tää. Jaa, tää oli odottamaton juttu. Mä en ole odottanut ihan tällaista, että tää on daily questi, tämä. Nyt kysymys kuuluu, että onks nämä molemmat daily questeja sitten? Joo, en tiiä. Mä kattokaa näitä vaatimuksia, mitä tässä. Täytyy tappaa Blood Titani, täytyy tappaa Desterat, Moje, Tentacle ja Trikoras. Ansien Trikoras oikeastaan. Face 2, jolla on 600 tonnia healthia. Eikä ole mukava. Mut kuitenkin, joo, kerran päivässä nähtäis oleva. Siinä on Ansien Trikoras Heart. Ei oo kauhean mukava juttu sitten. Et... Sit voi saada Creature Blood Piakon Poliarmin. No, ilmeisesti niitä ei voinut kuin yhden tehdä, mä en tiennyt sitä. Mä ymmärsin, että se on se toinen questin kerran päivässä. Voi olla, että sekin on, mut no. Se jää nähtäväksi. Huomenna uudestaan. Joo. Ja tuollainen se questi oli, nyt mennään Battleoniin ja tänne tuli tää uusi eventti. Tosiaankin. Tai tämä eventti, mikä onkaan. Adventure Quest World Scene ollaan tällä hetkellä kaavailemassa. Tai siis toi AE on suunnittelemassa tällaista elementtijuttua taas, niin kuin Dragon Fablessa on elementit noissa aseissa, niin todennäköisesti ne on suunnittelemassa tähänkin semmoisen elementtijuttuja, eli tuli voittaa, vesi voittaa tulee ja tuli voittaa jää, tällaista systeemiä. Ja tässä pitää tappaa, katsotaan taas. Victory over there, yeah. Tässä sinne käskettiin tehdä sit. Joining Forest. Katsotaan nyt mitä siinä tehtiin. Have you seen the green card dragon's treasure full of cool stuff like an extra strong enough to drop down the victory over there? Well, there, you can kindly ask him to give it to you, but chances are he'll attack you instead. Jaha. Sanon, että tästä täytyy tappaa Green Dragon. Ai sitten. Otetaan riski. Näin se selviää. No se selviää testaamalla. Paranis tivuuttaa sitten, jos sieltä tulee. Joo, oli se silti. Join. Mihin tässäkin pitäisi mennä. Ei muista tuota. Joku täällä se oli. Kamerus sinne saa mennä, jos mä haluun. Tosiaankin. Ja se ensimmäinen quest oli tällainen. Flaplet, Flaplet Chopper. Ei mulla ole tilaa. Heitän noin pois, mä en tee noin yhtään mitään. Niin mä en tee vielä vähemmän kuin tällä. En mä tee Waffle Chopperiakin välttämättä tarvitse. Veikkaisin, että sekin on tommonen ase, minkä saa kerran. Joo, mutta hei, tosiaankin, tää on tämmönen paikka. Tää video oli tässä. Ja kiitos kun katsoitte. Ensi kertaan. Jaha, tää questikin on tehty. En edes ottanut questia, mutta silti sain tehty. Kiitos. Noni, se siitä sitten. Morjes!